No niin, ja vajaa pari minuuttia on tähän sprintin lähtöön. 300 metriä uintia, 20 kilometriä pyörällä ja 5 kilometriä juosten. Sää täällä Riippiläjärven rannalla suosii tänään todella hienosti, mutta toivottavasti se pysyy sitten myös koko päivän tällaisena täällä Sastamalan parvessa. Lähettäjän käsi on pystyssä. Kuten äänimerkki varmaan taustalla kuului, se ei sitten muuten suoraan, niin uimarit ovat matkalla. Kauheasti ne kauhoa, mutta toisaalta lähtenyt. Siellä ne menee. Kyllä ne siellä menee, kato siellä. Hauskan näköistä. Ja keltaisessa lummalakissa oleva henkilö siellä kellilla tällä hetkellä.